Sami! Sami, oot sä täällä? Et ikinä arvaa, mitä töissä tänään tapahtuu. Mä oon niin halauksen tarpeessa, et uskokkaa. No eiköhän me sit pistetä halausta heti tulemaan. No siinä kovat löydyt. Me vaan vilvattelee, jos tuntuu siltä. Eikö mä menen sitten, kun tekin? Siisti olla kyllä tämmöisellä jätkäporukalla viettämä silta. Vaikka meni munkin suunnitelma uusiksi, kun mä sut tapasin. Mitä suunnitelmia sulla oli?